ja siellä on Neo ensimmäisenä jalopää ja siinä Juhan Brunel iskee 1-0. Todella vapaasti saa siinä jalon kuskea ja kukaan ei seuraa toppari Juhan Brunelia, joka iskee kauden toisen maalinsa. Keskityksen, joka tuleekin hyvin, ja siinä on maali, ensimmäinen maali, Juhan Brunel on jalkoinen oikeassa paikassa oikeaan aikaan, ja näin tämän Zorro-miesä vie kotijoukkue MF Jaron 1-0 johtoon. Siellä oli toppari Brunel noussut hyvin tilanteeseen mukaan. Ja we'll be right back.